Different species. Oh, wow. This one we call hawksbill. Hawksbill. Yes. Hello. How about you? Do you want to do it? No, thanks. Okay, now we can see the other animal. You got a fruit bat. Wow. Piet vaala, ainakaan heilauta. Okay, it's good. Hey, bam. This one we call python. Python. And then we got boa. One, two. You stay here. Yes. One, two. Look at me. One more. One, two. And then the last one with the picture with the big. Yeah. And this one, the oldest one. 50 years old. Yeah. This one around 80 kilograms. Oh. You have the small one, I will take it for you. Do you have it? You get it? Yep. Hey, look at me. Treenit sopii hyvin tänne ulkomaille, kun meillä ei ole täällä edes mitään salia, niin voi hyvin tässä altaalla jumpata. Tulee vaan vähän kovempi hiki kuin Suomessa. Sit voikin pulahtaa uimaan. Paitsi eka pitää käydä suihkussa. Nyt mä oon tehnyt mun kaikki aamurutiinit. Henrik ei oo tehnyt mitään. Niin me tultiin syömään lounasta smörre, kafe smörgås. Tää on joku ruotsalainen. Mitä sä otat? Ainakin ton smoothie bowlin. Mut mä en osaa päättää, et kumman noista. Ehkä berry banana. Seuraamme on liittynyt uusi jäsen. Tänne me saavuttiin Lembongani. Meidän hotellille. Tai täällä on ihan villoja vaan. Ihan törkeen siistit maisemat. Täällä on niin kirkasta vettä. Tästä mennään rappuset alas meidän huoneeseen. Meillä on family room. Tämän paikan nimi on siis Jengala Hills. Siis me yövytään kaksi yötä. Ja täältä päästäänkin meidän huoneeseen. Ensimmäisenä tulee Jessen valtakunta. Täällä on kaksi sänkyä. Voi hommata yövieraankin.
Ja nämä kylppärit on siis ihanat suihkussa. Tuommoiset. Tämä sisustus on ihana. Sitten on Jessen meikkipöytä. Ja terassi. Tuo kuuma! Ja tämmöiset maisemat avautuu täältä. Ja täällä on sit meidän mun ja Henrikin huone. Ihana pöytä. Mä en kestä. Ja täällä on sitten meidän